No niin, eli nyt ollaan siinä pisteessä, missä aika moni mopoilija aina keväällä on. Ja viimeistään tässä vaiheessa aletaan sitten miettimään, että mitenkä se vehkeen saa käyntiin vai onko se viimeinen paikka sitten se hydrauliprässi tai korjaamo. Mutta ihan ensimmäisenä, ennen kuin tehdään mitään muuta, niin meidän täytyy ladata toi akku. Eli aika monellahan mopoilijalla tuntuu toi akku jäävän aina talveksi tonne mopoon kiinni, ja varsinkin jos sen sinne puoli tyhjänä jättää, niin saattaa olla se tilanne, että se on jäätynyt talven aikana ja se on entinen ja täytyy ostaa uusi. Eli aina se paras keino olisi se, että otetaan se akku syksyllä irti ja viedään vaikka johonkin viileeseen varastoon ja sitten lataillaan sitä 2-3 kuukauden välein, niin silloin se akku on sitten myös toimintakunnossa seuraavanakin kesänä. Ja mikäli käytetään tämmöistä älylaturia, niin semmoinen oikein tyhjä akku, jos sattuu olemaan tuolla talven jäljiltä kiinni, niin ei tämmöinen laturi sitten välttämättä sitä lähde edes lataamaan, mutta tää nyt lähtee lataamaan. Antaa akun latautua nyt siinä rauhassa ja katsotaan sen jälkeen sitten niitä toimenpiteitä, mitä kuka tahansa mopon omistaja tai käyttäjä pystyy hyvinkin yksinkertaisesti tekemään, ja niiden kautta niin se mopo kyllä yleensä saadaan käyntiin. Eli lähtökohtahan on se, että jos se on syksyllä jo toiminut, niin siinä hyvin todennäköisesti ei ole yhtään mitään vikaa, vaan ne käynnistysongelmat johtuu jostakin ihan muusta. No niin, eli nyt on ollut akkulatauksessa semmoisen noin vuorokauden ja voidaan se tosta irrottaa. Samalla voitaisiin hiukan miettiä sitten sitä, että mistä ne ongelmat sitten johtuu. Eli kun sanoin tuossa, että siinä ei hyvin todennäköisesti mitään vikaa ole, niin kyse on yleensä ennen kaikkea siitä, että se ei saa polttoainetta tai sitten polttoaine on vanhaa. Eli toi linjasto ja kaasutin niin haiduttaa kyllä itsestäänsä polttoaineet melko kiitettävästi talvikuukausien aikana, eli ne ovat tyhjiä ja ne täytyy tietysti ensin saada täyteen sitä bensaa, jotta toi voi ylipäätänsä käynnistyä. Vastaavasti niin tämmöisen nykybensan säilymisaika on aika pirun lyhyt. Eli jos puhutaan vaikkapa ihan 95-oktaanisesta, joka sisältää sen 10% sitä etanolia, niin valmistaja antaa säilymisajaksi noin 3 kuukautta. 98 säilymisaika on jonkin verran pidempi, jopa ehkä noin 6 kuukautta. Ja nämä on tietysti tämmöisiä aikoja, mitkä valmistajat antavat, eli käytäntöt voi olla eri, ja siihen säilymiseen vaikuttaa se, että mitenkä sitä bensaa säilyttää, eli mikäli se on hapettomassa tilassa ja viileessä, niin se säilyy paremmin kuin siinä tapauksessa, että se pystyy sitomaan itsensä happeen. Vastaavasti mitä enemmän siinä bensassa on etanolia, sitä paremmin se sitoo itseensä sitä happea, nimenomaan se etanoli, ja se itsessään aiheuttaa sitä ongelmaa. Jossakin vaiheessa niin sieltä alkaa myös ne kevyemmät alkuaineet, jos nyt näin voi sanoa, haihtumaan, ja jäljelle jää sitten niitä raskaampia, alkaa tulemaan hartsiintumista, eli käytännössä niin tuolta mopon kaasuttimesta niin suuttimet menee tukkoon. Tätä kautta onkin erityisen tärkeää se, että jos säilytetään mopo pitkään, niin ensinnäkin siellä olisi sitä 98-oktaanista polttoainetta, jos on vähemmän sitä etanolia. Ja sitten sinne voisi vielä laittaa semmoisen niin sanotun stabilaattorin, joka auttaa sitä polttoainetta säilymään. Mä en ole itse näissä koskaan käyttänyt mitään stabilaattoreita, mutta kuitenkin on aina ajanut tuolla 98, eli nytkin siellä on 98 tankissa ja sinne on laitettu itse asiassa tuoretta bensaa ennen talvisäilyntään laittoa. Yksi semmoinen hyvä keino, miten tätä asiaa voi edesauttaa keväällä, on se, että ennen ensimmäistäkään starttiyritystä niin kaataa tonne tankkiin niin tuoretta bensaa sekaan ja sekoittelee sillä. Silloin sen polttoaineen palavuus on hieman parempaa, mitä se olisi sitten sillä vanhalla polttoaineella. Nyt seuraavaksi katsotaan ihan käytännön tasolla, että miten tämmöisen kevätkäynnistyksen sitten voi tehdä.
Tai mä annan siihen muutamia vinkkejä. Ja tosiaan, jos olet semmonen kokenut mopon rassaaja, niin tää video välttämättä ei ole sulle, vaan tää nyt lähtee ihan semmosista perusjutuista. Eli tarkoituksena on se, että kuka tahansa pystyisi näitä oppeja hyödyntämään. Ihan ensimmäisenä niin meidän täytyy tietysti saada mopon kaasutin ja polttoainelinjasto, mitä pitkin se bensa sinne kaasuttimeen tulee, niin täyteen. Ja mopoissahan on käytössä yleensä niin sanottu alipainetoiminen polttoainehana, joka tarkoittaa siis sitä, että bensahana toimii siten, että alipaine avaa sen. Eli hanalta tulee 2 letkua, ylempi, joka on bensaletku, ja sitten alempi, joka on alipaineletku. Ja kun moottori käy, se synnyttää alipaineen, jota kautta taas sitten alipaine avaa ton bensahanan ja se bensa valuu tonne kaasuttimeen. Ja nyt tässä vaiheessa niin meidän täytyisi sitten miettiä niitä keinoja, että millä toi kaasutin saadaan täyteen sitä bensaa. Ja niitä on oikeastaan se 3 kappaletta. Eli joko starttaamalla, siinä saattaa kulua tosi pitkään ja joissakin tapauksissa niin tuommoinen tyhjä järjestelmä ja toi hana on sen verran ylipäätänsä jäykkä, että se pelkkä starttaaminen ei välttämättä riitä avaamaan tota hanaa, eli sillä ei välttämättä saa aina tota kaasaria täyteen. Tämän Vespan tapauksessa, kun puhutaan näinkin vanhasta vehkeestä, niin mä tiedän, kun toi hana on alkuperäinen ja mä oon sitä niin monta kertaa testaillut, että se on todella jäykkä, eli tuommoinen niin kuin pelkkä starttaaminen, niin sitä saa tehdä todella pitkään. Ja oikeastaan multahan löytyy kevätkäyttöönotosta viime keväältä yksi hyvä video, missä mä näytän, että mitenkä tän saa kyllä käyntiin ilman mitään tämmöisiä toimenpiteitäkin. Kannattaa tsekata se video ylipäätänsä, koska siinä on keväthuoltotoimenpiteet. Se toinen vaihtoehto, mitenkä voidaan auttaa ton kaasuttimen täyttymistä, on se, että otetaan ilmansuodatin auki ja tukitaan tota ilmansaantia tonne kaasuttimeen, jolloin se alipaine siellä kasvaa. Eli siitä tulee voimakkaampi ja sitä kautta niin se monesti sitten riittää imemään ton kaasarin myös täyteen. Tämän mopon osalta toimii melko huonosti sekin vaihtoehto. Sitten se 3. ja mun mielestä ehdottomasti paras vaihtoehto on se, että otetaan täältä kaasuttimen puolesta tää alipaineletku irti ja ihan imastaan suulla siitä muutaman kerran, jolloin taas sitten polttoainelinjasto täyttyy, eli hana aukeaa ja sitä kautta toi kaasari täyttyy. Ja jos et hei tiedä, että mihinkä kohtaan se alipaineletku sinne kaasuttimelle tulee, niin se tulee käytännössä tänne imukaulaan, eli millä tää kaasutin on kiinni tässä mopon moottorissa, niin siihen päätyyn tai sitten ihan jopa tonne imukaulaankin. Ja aina voit myös seurata suoraan tuolta polttoainehanalta sitä letkua, eli kun löydät sen polttoainehanan ja jos sieltä lähtee ne 2 letkua, niin se alempi on nimenomaan se alipaineletku. Ja silloin otetaan se täältä kaasarin päästä irti ja sitten imastaan. Mutta lähdetään nyt hommassa ihan vaikka liikenteeseen sillä, että siirretään toinen vesi pois. Mä näytän, miten ton ilmansuodattimen kautta se homma tehdään ja nyt tässä Vespassa, niin tässä toi on tosi hankalasti toteutettu, eli ilmansuodatin kotelo löytyy tuolta. Siellä on siis semmonen suodatinelementti, joka suodattaa sen ilman, mitä toi moottori tarvii, eli tonne kaasuttimenhan tulee bensan ja ilman seos ja se nimenomaan se ilma tulee sitten täältä ilmansuodattimen kautta. Mutta tosiaan tässä Vespassa toi on hankalasti toteutettu, eli toi suodatin on tuolta aika hankala saada pois, eli mun täytyy ensin irrottaa tosta 1 kate ja sen jälkeen täytyy sitten avata noin ruuvit ja ottaa tuolta vielä 1 kuusioruuvikin irti ja tuolta mopon toiselta puoleltakin vielä pari. Mutta mä rupean sitä nyt avaamaan.
Eli täältä löytyy nyt sitten se ilmansuodatin elementti ja jos päätät näin tämän homman tehdä, niin tokihan samalla tämä elementti kannattaa sitten pestä tai vaihtaa. Eli tuolla nyt näkyy sitten se niin sanottu ilmanottoreikä ja ideana tosiaan tässä menetelmässä on se, että tänne reikään lyödään vaikkapa ihan rätti näin. Ja tää nyt tosiaan aiheuttaa sen, että se alipaine kasvaa ja sitä kautta niin toi hana monesti aukeaa ja varsinkin vähän uudemmissa vehkeissä tää toimii vallan hyvin ja sitä kautta toi kaasari täyttyy sitten polttoaineesta. Se toinen hyvä puoli tässä menetelmässä on se, että samalla toi polttoaine rikastuu, koska tää imee vähemmän ilmaa, eli tää toimii vähän niin kuin ryyppynä. Mutta mä pesasen ton elementin ja laitan tän takaisin täältä päin kiinni ja katsotaan sitten sen jälkeen muita vaihtoehtoja. Sitten seuraavaksi mennään mun mielestä siihen kaikista parhaaseen vaihtoehtoon, eli irrotetaan toi alipaineletku tuolta ja imastaan. Otan tämän letkun nyt täältä toiselta puolelta ulos, niin mä mahdun imasemaan, eli ihan semmonen muutama kunnon imasu. Mä en tiedä kuuluuko mikrofoniin, mutta mä itse kuulen, että bensa alkaa tuolla nyt virtaamaan. Noin. Eli nyt toi kaasari on käytännössä täynnä, jonka jälkeen sitten laitetaan toi alipaineletku takaisin tonne kiinni. Ja tietysti hei, tässäkin nyt on hyvä huomata se, että vaikka toi kaasutin on täynnä, niin sehän ei tarkoita sitä, että ensinnäkään toi polttoaine olisi sellaista, joka syttyy. Eli jos se on riittävän vanhaa, niin sehän ei syty. Ja toisekseen, niin toi voi olla edelleen toi kaasutin tukossa, eli siellä kun on niitä suuttimia, niin ne voivat olla kyllä tukossa. Ja se ainoa oikea toimenpide, mitä silloin voi tehdä, mikäli epäillään, että kaasuttimessa on tukkeuma, on se, että otetaan sitten koko kaasari irti ja puhdistetaan se. Jokainen suutin auki, puhalletaan paineilmalla ja katsotaan, että kaikki on todellakin auki. Mutta mä nyt luotan siihen, että tämmönen, mitähän tää bensa nyt on ollut, ehkä sen 6 kuukautta, ja kun tää on 98 ja just tankattu, niin ehkä me vielä saadaan se jotenkin käyntiin. Mut nyt on saatu toi alipaineletku takaisin tonne kiinni ja kaasutin on siltä osin täynnä. Ja seuraavaksi tehdään niin, että tässä voisi lähteä nyt jo starttaamaan, mutta koska toi kone on edelleen ihan täysin kuiva, niin mä itse olen tykännyt tehdä vielä niin, että mä otan tuolta sytytystulpan irti ja laitan tulpan reiästä muutaman millin, maksimissaan semmoisen niin sanotun korkillisen sinne bensaa, jolloin mä saan saman tien sinne palavaa polttoainetta. Ja nyt tää bensa, mitä mä sinne laitan, niin tää on ihan tuoretta. Katsotaan, mistä toi sytytystulppa täältä oikein löytyy. Ja tästä Vespasta niin toi sytytystulppani löytyy täältä. Sinne päästään tuolta toiselta puolelta sopivasti luukun kautta. Ja hei, jos et tiedä, että mistä sun omasta mopostas löytyy sytytystulppa, niin tää on sellainen asia, mikä kyllä kannattaa selvittää. Eli etipä sitten vaikka netistä ohjekirja tai jostakin muualta. Koska sytytystulppa, sen tarkastus ja vaihto, niin ne on sellaisia ihan perusjuttuja, mitkä ihan jokaisen, joka mopoa käyttää, niin tulee kyllä osata. Mutta mä nyt availen ton luukun tuolta. Eli tuolla näkyy tulpan hattu, mikä otetaan ensin ihan vetämällä irti. Noin. Ja
Siellä on sytytystulppa, jonka mä irrotan. Ja nyt mulla on tässä tosiaan tää mopon sytytystulppa ja se mitä mä tälle nyt teen, niin ennen kuin mä laitan sen tonne takaisin, niin mä puhdistan tämän. Jees, eli tulppa on nyt putsattu ja sitten seuraavaksi mitä tehdään, niin siinä on niin sanotusti nuuskaruikallinen bensaa. Muutama milli, monenkohan milliruikka tää on, onko 5 milliä, nyt muista. Eli tää nyt on sitten siitä ihan tuoretta bensaa, eli ei mitään mitä tuolla tankissa on ollut. Ja nyt kun tää on 2-tahtivehje, niin mä olen laittanut tähän vielä niin sanottua seosbensaa johtuen ihan siitä, että kun tää on ollut pitkään käyttämättä, niin tonne sylinteriin on hyvä saada voitelua heti alusta lähtien, tai ainakin varmistaa se, että se voitelu todellakin toimii. Noin. Sitten seuraavaksi mä heitän tulpan kiinni ja katsotaan sitten lisää. Ja hei, nyt sitten ennen kuin lähdetään starttaamaan, niin jos sulla on sellainen mopo, mikä on varustettu niin sanotulla kiihdytyspumpulla, niin ennen starttiyritystä, niin tässä on hyvä myös muutama kerta rauhallisesti kääntää kaasupohjaa ja päästää. Itse starttaamisen aikana ei pidetä kaasua pohjassa, eikä kaasuun oikeastaan edes kosketakaan, näin kun tehdään kylmäkäynnistystä. Ja jos et ole varma, että onko sulla semmoista kiihdytyspumppua siellä kaasuttimessa, niin voit sen tehdä silti, siitä ei ole mitään haittaa. Toki se ei silloin toimi, mutta niin kuin sanoin, niin siitä ei ole mitään haittaa. Ja tuon bensamäärän osalta, mitä mä äsken laitoin, niin vielä sellainen huomio, että sen kanssa ei saa sitten liioitella. Eli jos kastelet ton moottorin liikaa, niin ei varmasti käynnisty. Mutta kokeillaan, mitä sanoo, vai sanooko mitään. Ihan pienellä kaasuttelulla tässä vaiheessa. Niin, että juuri pysyy käynnissä. Tässä on monesti se, että jos siellä jotain pieniä tukoksia siellä kaasuttimessa on ollut, niin ne mukavasti liukenee, kun vähän aikaa kaasuttelee. Jos ne on pieniä. Joko rupeaa tyhjäkäynti löytyy. Ei ihan vielä. Noin, nyt sieltä löytyy jo toi tyhjäkäyntikin. Ja hei, kanavaa seuranneet varmaan huomaa, että bensamittari ei näköjään sitten taas toimi, eli se viime kesänä tehty patenttikorjaus, niin se on tullut tiensä päähän ja nyt oikeasti täytyy sitten löytää se uusi anturi jostain. Jopa tämmöiseen vähän vanhempaan vehkeeseen. Semmonen yksi asia, mitä tässä en nyt äsken kertonut, niin, tai unohdin sanoa, niin yksi vaihtoehto, joka korvaa ton bensanlaiton tosta tulpareijästä on se, että tossa kun lähdetään starttailemaan mopoa, niin jos sulla on edelleen se ilmansuodatin siinä auki, niin sä voit sinne ilmansuodattimen imureikään ruiskauttaa muutaman kerran starttispreitä. Eli se myös toimii tässä samalla tavalla kuin se bensa, mitä mä äsken laitoin tonne sylinteriin. Mutta tosiaan kun harvalla semmosia sattuu kotoa löytyy, niin toi bensakikka on mun mielestä ehkä semmonen parempi sen takia, että jokaiselta nyt varmasti sitä bensaa sitten kuitenkin löytyy. Lisäksi niin mä itse tosiaan tykkään laittaa sinne suoraan jo pienen seosbensan, kun puhutaan 2-tahtivehkeistä, eli se saa saman tien sitä voitelua. Jos sun skootteri tai mopo on 4-tahti, niin tokihan sä silloin voit laittaa sinne ihan sitä puhdasta bensaa ja
Myös jos kesällä käy niin, että sulla on vaikkapa bensa loppunut jonnekin ja siinä vaiheessa kun rupeat tekemään niitä käynnistysyrityksiä, niin se järjestelmähän on edelleen tyhjä, eli se on silloin myös hyvä täyttää samalla tavalla, niin voit laittaa ihan tavallista bensaa, ei tarvi olla 2-tahti bensaa, vaikka se 2 tahti olisikin johtuen ihan siitä, että kyllä sillä silloin on voitelua, kun se on juuri käynyt. Ja toki tietysti muuten niin käytät sitten tuoreöljyvoitelua tai teet sitten seosbensa, eli sitähän se ei korvaa. Mutta tämä oli tällä kertaa tämmönen video ja mä toivon, että tästä nyt oli sitten jollekin apua, joka tappelee näiden kevätkäyttöönottojen osalta ja pyrin tekemään nyt tästä todella yksinkertaisen ja toivottavasti tää nyt myös sitä oli. Ja tää on semmonen joka kesäinen ongelma. Mä tiedän, että meille tulee esimerkiksi tonne skootterini.comiin, niin tulee joka kesä tai kevät lukuisia kysymyksiä siitä, että minkä takia joku vehje ei toimi, miten se saadaan käymään. Näin sen saa käymään, mikäli se kaasari ei ole tukkiintunut ja se bensa on ylipäätänsä palokelpoista. Mut hei, mä olin Sam Payne ja ei mitään, seuraava video. Hei, laita kanava seurantaan, jos et ole vielä sitä tehnyt. Moi moi!